Nimeni on Jari Hytti ja olen suomalainen asianajaja ja jaan teille tänään joitakin vinkkejä yhtiön perustamiseen ja kehittämiseen. Haluan auttaa sinua menestymään liiketoiminnassa. Yrityksen perustaminen on jännittävä matka, alku siihen, mutta se vaatii paljon ponnisteluja ja suunnittelua, jotta liiketoiminta kehittyy siihen suuntaan, mihin yrittäjä haluaa. Ensimmäinen askel yritystoiminnassa on tietysti valita oikea yritysmuoto. Valittavana on joko osakeyhtiö, kommandiittiyhtiö, avoin yhtiö tai toiminimi, ja jokainen yritys tai yrittäjä voi valita itselleen sopivan yritystoimintamuodon. Seuraavaksi on aika täyttää tarvittavat asiakirjat, jotka toimitetaan patentti- ja rekisterihallitukseen. Ja yhtiö tulee silloin rekisteröidyksi erilliseksi subjektiksi yrittäjästä. On tarpeen myös joillain toimialoilla hankkia erilaisia lupia ja myös ilmoittautua arvonlisäverovelvolliseksi verottajalle. Verottajan sivulta löytyy hyvät ohjeet tältä osin. Yritysmuotoa voi muuttaa toiminimestä avoimeksi yhtiöksi, kommandiittiyhtiöksi tai osakeyhtiöksi tilanteen mukaan. Tärkeintä on kehittää omaa liiketoimintaa ja yritysmuoto seuraa sen mukaan, mikä on järkevää. Kun mietitään, että ketä on yrityksessä mukana, minkälaisia tuloksia tavoitellaan ja onko tarkoitus pidemmällä aikavälillä jopa kansainvälistyä. Tärkeintä on tietysti aina ymmärtää asiakkaan tarpeet ja miettiä, miten voi siihen suuntaan kehittää liiketoimintaansa. Jos me ajatellaan, että kyse on teollisesta tuotteesta, niin ymmärtää tekniikka. Aina tulee yhtiön talous, jossa sitten on kirjanpitäjä ja tilintarkastaja, eli täytyy olla yrityksessä aina kaupallista osaamista. Ja kolmas osa-alue on se, että pystytään minimoimaan oikeudelliset riskit. Kaikkea ei yrittäjän tarvitse itse hallita, vaan asiantuntijoiden käyttämällä voi päästä hyvään lopputulokseen. Yrityksessään erityisen tärkeässä osassa on erilaiset sopimukset, eli minkälaisia velvoitteita ja tuotto-odotuksia yrityksellä on. Ensimmäinen osakeyhtiössä on laadittava osakassopimus. Ja sopimuksessa määriteltävä ne tavoitteet ja hyvä osakassopimus on niin kuin liiketoimintasuunnitelma. Muilta osin sopimuksissa, mitä yritys sitten tekee, laatii asiakkaiden kanssa, eri yhteistyötahojen kanssa, niin on tärkeintä aina miettiä joka kohdassa ne riskitekijät. Ainahan ei saa semmoista sopimusta kuin itse haluaa, mutta sopimuksen jokaisessa ehtokohdassa miettiä, voiko yhtiölle tulla maksuvelvoitteita tai vastuita. Siltä osin niin joka sopimuksessa aina ne tärkeimmät kohdat, jotka on erityisen huolellisesti käytävä läpi. Sopimusten ohella aina vaikuttaa lainsäädäntö kaikkeen toimintaan suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja jos on erityisiä juuri sinun toimialasi koskevia säännöksiä, ne on syytä tuntea tarkasti, koska se on osa sinun markkinointia ja brändiä. Ylipäätään niin myös tämä oikeudellinen puoli voi olla siinä sinun liiketoiminnan markkinoinnissa ja brändin rakentamisessa hyvä. Toisaalta kaikki lainsäädäntö on hyvä tuntea, varsinkin tietysti kaupalliseen liittyvät suorat lainsäännökset ja käytäntö myös alalla. Yhteenvetona voidaan todeta, että liiketoiminnan kehittäminen tuo paljon lisää osaamista. Kaikkea ei voi tietää heti alkuun, mutta ole rohkea ja mene eteenpäin ja minimoi riskit ja tuijota mahdollisuuksia. Voimme palvella sinua paitsi suomalaisessa ympäristössä, myös kansainvälisesti. Olen toiminut 90-luvulta lähtien erilaisissa kansainvälisissä toimeksiannoissa ja tällä hetkellä yhteistyökumppanimme on maailmanlaajuinen Rödel Partners, joka pääpaikka on Saksassa. Kiitos kun katsoit video.